Oh yeah. Se on taas uusi päivä ja uudet pettymykset. No ei tosi puheessa. Miten se oli tähän se koodi? Se löytyy sitä emu. Oli se nuo. Ei oo ollut tällä viikolla vielä pettymyksiä. Muuta kuin eilettä yksi lanssin kahtominen, niin ei sinnekään mitään muuta ollut pettymystä kuin se, että sinne ei päässyt vaan. Ja kalusto on sen näköistä, että niinkö ei olisi ikinä pesty. Tiesihän se eilettäkö se aamulla kaatamalla satoa vettä ja tuolla kun jyrryyttää sitten noita kyläteitä, mitä ei ole lanattu, että se on harmaa sillä uraanen tie, niin sen tietää minkälainen lerva se on. Se juuri irtoaa sitä tiestä ja se käytännössä tarttuu kaikki runkoon. Mun minnekään muuallehan se ei lennä. Auton runko. Minä aamulla käänsin nuo työvalot ristiin. Koputtelin rattaata. No jo aikaisemmin tähän näin, niin eihän se kato tehnyt. Sehän oli tuosta tuonne päin oli tuo valo, okei. Okay. Nyt kun ne ristiin näyttää, niin se kääntyi tuonne tuo. Aika iso ero peruuttaa. Se on viime keväänä vaan sehän silloin. Eikö niitä vaan tullut laitettua, mikä siinä oli, en muista. Nyt niinkö käänsin. Ne oli alun pitäen ja tarkoitus kääntää, vaan ei ole vaan mätisäkki saanut aikaiseksi. Semmonen, tässä lähtee tuosta kylän kuppeista tuolta, niin niitä kolmimetrisiä pikkutukkeja viiä, siinä on 40, oliko se 43 mottia, kun siellä oli. Viiä niitä ja sen jälkeen veitsiluoto on pitkästä aikaa tukki. En muistakaan milloin on viimeksi veitsiluossa käynyt. En sulle vie mäntytukkia. Tuolta otan ne pikkutukit ja sitten kaaliksin laseita ja kaaliksin puranitu pikkutukit. Siinä jossa onko ne kaaliksi ympäristössä, missä se on se lanssi sitten. Sieltä otan tuota Kemiin tukki. Veihtiperää, niin kuin ollaan aina sanottu iätä aja. Tai aamusikaaripommella. Toisen mukaan napsa, joo. Äkkiä, ennen kuin se kerkeä sammuttuu pumppu. Tämä se on maailmankaikkeuden lyhin tuota aika on tuolla. Se on talven lähin joskus, niin se pitää nuo askelet sattua melko hyvin kohdalle. Jos nosturin vepastaa tankkaa, pitää tankata, niin se pitää tuon letku vettää tuolta rullalta ihan koko pittuelle ja että se varmaan riittää ja askelet pitää kyllä sattua ja korkki pitää olla valmiiksi auki tuolla nosturissa, niin juuri jos menee oikein hyvin, niin kerkeää tuota kiivetä tuonne rungon päälle, että tuota, se ei sammuta tuota pumppu. Tämä ei mulla saa tuonne
ärsyttää tämä, kun ne vetävät tätä letkua tänne. Ja sitten sitä ei kuitenkaan tuohon rullalle laiteta enää takaa. Joku hurja on laittanut. Vats appi viesti on jo. Metsäsiimekseen hiipin olmasi. Kirjo ylös. Skriivaa, niin kyllä tuossa. Kummelissa Vilenius, että härkän. Pojilla menisi vähän pälli levitä siinä, kun se tuo konttorissa. Skriivaa, niin sitten alkoi vissiin vähän ahistamaan, kun se piti kauluksia ruveta repiin. Semmosta on. Nyt on 360 kamera on bannissa pari viikkoa ainakin, että saapi se uuden mylly sieltä, että saapi editoida niitä videoita. Minä eilen yritin, vaan ei sitä tullut mitään. Mulla loppu 15 minuutin jälkeen. Tai menihän sinne melkein tunti, mutta 15 minuuttia editoista. Tai en saanut kuin 15 minuuttia editoitua, se pätki se kone niin mahdoton, että siitä ei tullut lasta eikä paska. Minä otan olokko. Pitää niillä pätkillä, mitä siinä on, niin panna resoluutiot minimiin ja opetellaan vaan käyttämään sitä. Kokeilla niitä niksejä, mitä siinä on kaikkea. Niin. Sillä on se saapi, vaan se menee niin onnettomaksi se resoluutti, ettei sitten ilikkiä laittaa se niinku vanha VHS-video. Se renderöipi eikä pakkaa sen videon, niin ei onnistu laulaa Eino Grön. Korpi Lompolo. Tästä ei monta kilometriä okkasi. Lanssiloissa. Memmosta. Holjot terveiset metsästä. Eikä ne forssalaiset sanoo. Holjot terveys. Oi. Ainakin joskus oli jossa postikortissa, kun olikohan se armeijassa, kun se oli silloin. Niin. Tupakaveri muistaakseni sen lomilla kävi jossain ulkomailla, kun se kävi. Ulkomailla kävi tuota lomalla, niin muistaakseni meidän tuppaan tuli silloin postikortti ulkomailta. Niin se oli laittanut forssana sen kortti. Holjat terveys. Jos en väärin muista. Ei oo tota... Ei oo tota tullu Varsassakaan käyttöä tota... Ja silloin Tampereella, kun vähän aikaa oli... Kumpahan kautta minä oon laittanut kyytin. Tampereella, kun oli vähän aikaa hommissa, niin silloin vei energiaa.
Veikö minä energiapuita vai mitä minä vein sinne lämpövoimaa? Toivottavasti 10 vuotta sitten. Silloin on viimeksi käynyt Varsassa. Sitä ennen on käynyt joskus 90-luvulla. Olisiko puolta väliä ollut? Siinä on meikäläisen Varsassa käynyt. Vaikka setä asuu Varsassa. Ei ole tullut käytty. Oho. Eikö Varsassa joku, mikä on Varsassa holjat, eikö se joku festivaali, joskus on jostain lukenut. Jos en väärin muista. Joo. Joo, tästä tuota, katsotaan, sopiiko nämä perkele tähän, että saas kahteen nippuun nämä menemään nämä. Pikkutukit ja laitan sitten yhden nipun havukuitua tuosta kyytiin. Ja ei nämä mene kahteen nippuun, ei miten. Niin, ois saanut nämä, niin ei tarvi välipujen kanssa alkaa leikkimään. No, se pitää laittaa välipuilla. Välipuilla laittaa, ei se auta itku markkinoinnissa. Puotta se nippu tuossa ohi mennessä tuohon Kasparriin ja sitten viiä siihen kylälle sahalle ne kubit. Talkub. Tämä ei niin hirveän näköisiä ole kuin tuossa aikaisemmin, mitä lastasin tuolta. Mitkä vaan aikaisemmin pitempään maannut. Saatana se niin äkkiä ottaa väriä. Väriä ottaa tuo puu, kun vähän kostaa tämmönen saatana. No näkkää se tuommoinen kuntamaan. Ja lämmintä. Äkkiä on puun pään puut, niin tuota mustia laikkuja täynnä tossa. No ei sinne hirveesti oo. Ja eikö se taitaa olla värimerkkausainetta tuolla, no mitä oli tullut. Hämääsi vain aamusta, kun silmät on niin rähmässä. Joo, niin nämä tosiaan puottasin kahliksi ja jossain missä hän oli, en olisi kahtonut missä se on se lanssi. Enkä kyllä edes muista mikä se oli se lanssi, mistä piti mennä hakemaan. Niin veitsiluoton tukke. En saakeli muista milloin on viimeksi käynyt veitsiluoussa. Vanha legendaarinen veihtiperä. Siellä en sulla vaikka se tehtaalle kiinni, niin siinähän sahaa ja ohaa kuin viimeistä päivää. Voidaan naputella nämä, jos nämä ainakin sattuu, että nämä pikku kukkurilla saataisiin kaikki menemään kahteen nippuun. Saas täyden nippuun vielä havuja tuu, jos vähän painaa enää. Autoon tuli itse asiassa, niin täys paino. Mä telillä oli, mitä siellä oli? Telipainon kokonaisuudessa 8,7, 16, 17,5. Ja sitten oli mitä se oli viimeisellä akselilla vielä, niin
Siellä oli joku 26 tonnia, kun se oli. 25 tonnia. No melkein täyspaino se on aatossa. Eikä nosturi päälle. Joo, niin lähtee käymään veitsi luovussa kahta, että vieläkö ne osaa purkaa kuoru. On ne meidän muut autot. Muut autot on sinne ajan. Tää ainakin tuo vanhempi Mersu on, kun se ajan. Sen ajoa alueella on se kuorma. Ja se on ajanut sinne. Minä en oo käyn, en tosi puheessa, en muista edes mitään. Komia on aamu nyt. Kosteahan sen kun piru tämä keli, kun ei se oo satanut nyt. Näytti sato, ei se mahtunut illallakaan sattaa mitään. Ei se, kun se oli kuiva, oli kaikki tiet, niin ei se oo. Tai se illalla sattaa, niin eihän se enää aamuun mennä se kerkeä kuivahtaa. Tuonne jäi yhden puun reikä tuonne laittaa. Katsopa sinä pyssy sille. Sehän pyörähti takaisin, vaikka miten se asetteli sopii. Niin kuin piti laittaa vielä joku muutama kourallinen tuolla etusivun pohjalla. Kyllä ne uhkaavalta näyttää. Nythän niitä on tietenkin kauhean, siinä on joku kauhean potero tuossa, että siellä on varttinippu on tuolla kuopassa noita puita. Normaalistihan se on jossain kivien päällä, että kun katsoo, että no ei nuo sovi mitenkään, niin yhden kourallisen otan, niin siihen ei jää enää mitään. Tuota, oi saatana, mitä enää jää siihen. Kivien päällä matkoilin. Ne perkele sopii. Sopiiko? Alkaa nauttaa. Niistä kovin hirveitä tuota köröjäkään laittaa, kun siinä on siltoja kuitenkin. On mulla vielä autossa on vielä pikkusen pelivarraa, kun siinä on tuota melko leveä. Mulla tuo kolonin pitää se rakennella uusiksi siitä, jos ei muuten tuota. Ei kestä vaan kunttaa lähteä yhtään matkaan, niin kuin nyt sen lähti. Käytetään mä tuossa pakittain nuijen päälle, jos se tuota. Vähän vähenisi. Se oli noin herkällä tuossa tuo yksi puoli. Olipa hyvä, että se tippui tässä vaiheessa. Oh.
Aletaanpa nappuloimaan nyt, että saadaanko me nämä tuohon mahtumaan kyytiin. Oi, se on miten, ei kun ollaan yleeni ulkona koko. No pikkusen tuonne eteenpäin tuohon puita tuonne, niin ei. Kestää tuota tyvipuomia laskea vähän alemmas, kun on tuolla eilempänä nopua. No, miten ne tuo kääntyy tuolla aina? Ihmeellisesti. Siellä on tuo laitapuuhi on ihan miten sattuu. Nyt se ei ole enää, kun laitettiin tuo tuo. Riittäskään ne tuossa tuo, jos minä nuo otan pois, niin koloo tuolle nosturi. Ei kun se pyörähti nyt takaa. Jos se noin onnistuu, niin sitten tämä onnistuu tämä homma. Eikä siinä muuten vaan se on vaan tympää, kun pitää ajaa sitten vielä tehtaan, jos siinä on kaksi kaarallista jäävi tuohon etunippuun. Hirveä harja siihen ei tuukko. Vähän tasoittelee ja kääntelee nää. Tuolla on vielä koloa vähän se. Noi. Ei siihen tullut 10 senttiä, ehkä tuli koloa yli, niin sehän ei ole. Ei käytännössä mitään. Mä laatit sen tuohon, ne pitää laittaa. Käytän tämän puomia siinä ennen kuin kettingit ajetaan yli. Joo, ei mitään heikko. Niilläkö niitä mukaan poltti? Yllä se vaan pirun joku söi tuosta kun nousi paisettu. Nää on oikein tuplaketingillä. Pysyy tuolle ordningissaan nämä puu. Siinähän niitä on havuloissa. Omalta puolelta minä otan niitä isotana. On se sama ottaa tältä puolelta tuosta. Nämä on vanhempia tässä, kun ne tuolta vasemmalta puolelta hakkasivat viimeksi. Nyt käytetään mä vähän eteenpäin. Ihan aavistuksen verran. Rullaati, kato mitä mä kärryssä on painoa. 23 tonnia, vähän vajia 23 tonnia, eikä sitä lyö tähtä. Joka se meni mulla kuimahaton ohi. Tämä on kossiin.
No. Juu, peeveli. Ken uskalti laittaa viesti. No. Toiset hurjat on. Saa 50 kilometrin päässä. Niin tulossa jo metästä pois. Tää ovat jo niin metästä pois tulossa. Minä en ole joku tekemässä kuorma. 10 kilometrin päässä, aika 20 kilometrin päässä hallista. Jääkö ne tuo peru liian korkealle tuohon tuon? Jääkö ne mukaan painu sitä alle? Kyllä se sen verran painu. Oho! Taas on viesti. Eilettä illalla niin se kun vaan kahtelin asuntolainahommaa, niin on mennyt siinä melko tarkaksi näkyy se homma, että kaksi autoa, jos omii kaksi autoa, siinä oli kysytti, että omistatko autoja yhden tai useamman. Niin siinä jos pani, että omistan kaksi autoa, niin helvettisä oli. Se oli joku 40 000 ruunua, niin oli vähempi lainansaanti mahdollisuus asuntolainaan kuin jos sulla kaksi autoa käytössä. Siis käytössä, niin oli kysytty, mitä käytetään niin autoja. Onhan mulla kaksi autoa, mutta toinen ihan avustella, eli sehän ei ole liikenteessä ollenkaan. Mutta kokeili sitä, niin se tosiaan oli 40 000 ruunua, niin oli pienempi lainamäärä oli mahdollista saada, jos oli niin kuin kaksi vakituissa käytössä olevaa aatto. No, siinä se nähdään, että mitä siitä vaikuttaa, tämä hinnat nousee ja että se aletaan laskemaan autokin jo niin valtavaksi kuluksi. Ei sitä ole minun mielestä, kun minä joskus olen aikaisemmin niin olen katsonut niitä asuntolainan vaihtoehtoja, niin ei ole ollut sitä kysymyssaraketta siinä joskus 2-3 vuotta sitten. En ainakaan muista, että olisi ollut. Minä ihmeessä oli, mutta mitä helvettiä, että täällä kysytti, että onko autoja omistuksessa. Ja sitten sinne kysytti, että onko omistatko auto vai onko se leasingi. Niin silläkin tietysti, no sehän nyt on selvä asia, että sehän on kuluu erää se liisinki. Ja niitähän ne räknää. Nykyään enää Ruotsissa kassaa, niin ilman takkuita näkyy tuolla asuntolainen. Ei ainakaan tuosta kun netistä katso. En tiedä, kun menee konttorista kyselemään, että minkälaisia vaihtoehtoja niillä on. Mutta ennenhän sai esimerkiksi semmoisen talouttamisen, mihin piti tehdä vaikka vähän remonttia, niin tämä oli semmoinen, oliko se Pottenloon vai mikä Toploon, niin mikä se oli nimeltään se lainamuoto, että sinä saat niin sen remontin verran ekstraa sitä rahaa. Ja
sitten remontoon, niin se pitää ihan meklarilla sitten arvioituttaa se talo uudelleen, että se tulee niinku uusi hinta sille talolle, niin se muuttuu sitten tavallaan. Se on jonkun verran korkeampi korkoinen laina, oli semmonen laina, niin sen saa sitten muistaakseni, että se muuttui sitten pienempi korkoiseksi semmoisiin normaaliksi asuntolainaksi, kun se oli uudelleen arvioitu, hinta-arvioitu se talo. Tai kerrostalon asunto. Aika rappean kuuluisia on nuo kuuset tässä. Tuo ei kyllä paina mitään. Enkä ne alkaa edes vaakaamaan tätä, kun kärry oli niin kevyt, että näitä tarvii varmaan lyödä tuolta. Saamme lyödä reilusti. Tyhjää vaan nousee, kun kuusia kourallisen ottaa. Väärällä puolella leukka. Noniin, tipuppa. Ei tippu. Katsotaan nyt, tuosta kääntelin näitä puita, niin se on sitten kunttamökky, niin eikö tippu sen maahan asti. Se on normaali sitten tuohon, kun se jää tuohon reunalle ja sitten jotta kun teet, niin alat sitomaan kuormaa, niin se roikkuu tuolla kyleillä sitten. Sitten se on varmaan niin sitkassa, että ei repimellä lähe. Ei ampumalla. No. Katsotaan mikä kuusi tuolla on. Pitää kato lyödä toisinpäin tuon koronin, niin se ei tule. Hyi, minkä näköisiä puita on. No. Vieläkö se nyt jäi tuohon?
tiedät tosiaan sen arvontahomman. Muistakaahan tilata kanavaa ja osaa osallistua siihen arvontahommaan. Vielä pitää yli 200 tulla. Se tulee melko tiukka paikka, että nouseeko se koko arvonta pystyyn. Tuleeko se tilaajamäärä täyttää? Elikkä siinä on, se taitaa mulla kiinnitettynä olla se arvontavideo siinä, joka ei ole vielä kahtonut, niin käykääpä kahtomassa sen videon. Tiedätte mistä on kysymys. Elikkä syyskuun aikana 4000 tilaajaa täyttä ja kanavan tilaaminenhan ei se oo. Se ei oo mihinkä, että sitä kestää painaa. Tää tilausnappi ei kestä paina kuin yhden kerran, jos sä toisen kerran painat, niin se peruu sen tilauksen sitten. Suohaan tuota arvontahommelin pysty. Ja kuulemma pelaa subtitlissä näissä minun videoissa. Minä olen laittanut päälle sen, vaan en minä tiedä, että se sinne jääpi, niin se, että se automaattisesti kääntää. Niin isäukko laittaa ennen viesti, että kyllä se onnistuu laittaa tekstitipset päälle siihen. Ja tajannut, sehän on hyvä tietä. Ja pitää melkein muistaa kirjoittaa Muista kirjoittaa, että subtitlekset, eihän ne tietenkään ne on varmaan aika hauskoja ne käännökset, kun murre sanoo joku kääntää, niin automaattikääntäjä. Perkele, tuliko mulle yhtä numeroa ees tänne eteen? Nostellun vain tässä. Onko tässä semmosia kunnon numeropuita? No tässähän on heti kaksi, mutta tästä niinkin hoksasin saatana. Pannaanpa se tuonne ylänurkkaan, niin se erottuu sieltä. Erottuu edukseen. Jaha. Elämää kuorman reunalla on se. Nyt me luovutamme. Miten se sattuu, että niitä ei mukaan niitä numeroita? Saattaa niitä nyt olla jossain olla, vaan ne näkyy niin pirun huonosti, kun se on aurinko polttanut niitä. No! Minne tuonne jää, perkele nivu, minne se tekee? No nyt se on maassa. Mä oon pitää aina kaada yli sen kuitenkin. Kuitenkin joku alle ajosuoja mutkalla, kun alat urkkimaan sitä.
Pirskatti ja paha henkkari. Nyt ne haasee pahalennu nuo puut, kun ne märkin. Niin, ja tuohonko se mukaan saatana tuohon kettinkin? Eikö tuohon oksaa otti kiinni? Kettinkin niin repäsi irti koukusta. Eikö kourasta. No. Oi, tuommoinen kouran mentävä reikä on nipus. Ei näissä kuitenkin kun laittaa täältä, niin hirveästi on ylimääräistä. Näistä ei kestä alkaa metriä lyhentämään. Laittaa ihan oikean korkuisen nipun. Eipä sitä tuosta tarvittu. Tuohon laittaa. Oi, saatana on parkin. Parkin palanen tippusili. Tää perjantaina ainakin, jos taas lauantaina viimeistään, niin pestä tämä kamma. Hirvivä sasiin. Hyi. Katsotaan 100 tonnia tuli tuohon kärryyn tietenkin paini. Katsotaan muuten tämä pumppu, kun se kerran oli tuossa. Näkee sille. No. No ei se kyllä nyt noin paljon saatana voi painaa. Onko tämä sama numero? On sama numero, mutta ei täällä ollut tuossa. Pikkutunkkei. Joko ajokone on lähtenyt? Joo. Koppikaan tosta ohikoa. Mutka on laitettu tuo. Onne peruuttanut sen tuonne ulkopuolelle tiet. Onko mulla edes lukkoja päällä? Se oli melko lervalla tässä tämä. Oi. Elevetti kun ne lähtee. Missähän se ei ole vielä tullut täällä. Purkaus. Ei oikein kestä ajaa tämä pienin konne. Tässä on pikkusen. Mainessa on numeroita vielä. Melko varmasti tämä on eri numeroa kuin tämä on harvennusta.
Mulla otetaan vilikkoa konekuskit. Näkikähän se oli sen verran sakkeen turreikon takana tuossa, että näkikä se kylykin vilikku ja kyllä vilikku. Oi, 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 oi. On siinä ainakin hölöpäkän korkuset nipuut. Melko synkkää se on piru, kun ei kunnolla aurinko paista. Tämmöisessä turreikossa kulkee sitten tämä tie. Oh jee, mikähän täällä on niin operaation nimeä. Optokorpo tämä on. Nyt tuli pitkä perässä töröttely aikais, tuo ei laittaa vi. Ei yritäkään. Alkoi vaan entistä mutkaisemmin kulkemaan, kun yritti reunaan mennä. Kaapeli, mitähän ne vettää tuohon. Tähän nelostien laittaa, niin eikä tuosta uskalla ohi lähteä, sehän perkele. Mennään vähän ohi tuosta. Mitkä tässä tuu montaa kilometriä tuota perässä ajettu. Näyttää nyt tuonne minne Seeskaran risteykseen asti ajaa ohi. Ohi kuin perässä. Eikö siellä lähti se vissiin tuon rahtiaatokin ohi. Monta rekkaa tässä peräkkää, niin ottais reonnaan kunnolla. On noista ajettu ennenkin ohi. Kerta ei ollut ensimmäinen, vaan ei tohtinut heti lähteä ensimmäisessä valaamassa rinnalle siihen, kun se alkoi pomppimaan, kun jänis tuossa. Siinä kautta olisi vielä ollut, kun olisi kaahan kulumalla jonkun vetosen tykännyt tyhjäksi. Joo, tässä on ollut hirmu härdelliä tuota aamun jälkeen puhelinliikennettä. On ollut vähän luvattoman niin paljon tuossa. Ja pikkusen oli tilannetta tuolla metsäpäässä. Tai ei sillä ollut muuta epäselvyyttä, että kun muuan kylätie, niin kun sitä sähkövoimalinjaa rakentaa, niin muutamalle kylätielle on laittanut tuo sähköyhtiö 12 tonnin kyltiin sinne niiden ennen syyskelirikkoja, niin niin. Minä tyhjänä siitä ajelin mehtään, mutta tuota, minä ajattelin, mistä sitä pääsee ulos sitten ja oottelin, että saapiko sitä lupaa ajaa tuota sitä 12 tonnin tietä ulos. Se kyllä niinkö kestää se tie, siinä ei ole niinkö epäilystäkään, mutta se sama homma oli keväällä hinkin. Niin ihan varalta sulukivat tuota kyläteitä, missä ne ajoivat sitä murusketta noille huoltoteille. Niin. Ja siellä ei ylimääräiset autot ajan. Niin, siinä meni vähän saaka tässä, vaan pääsi siltä sitten metsähallituksen teitä pitkin, kun kierteli. Itse asiassa se oli, ei varmaan ajassa ei ollut mitään eroa, vaikka minä mehtä teitä myöten tuli eri kautta ulos tuohon Jällivaaran tiehen. Mutta on se vähän mielenkiintoista lähteä ajamaan hallituksen teitä tuota kuorman kanssa summamutiikassa, kun ei ikinä ole kulkenut, että minkälaisia ne on. Ja sitten kun tie on kyllä muita kulukia, tätä uutelijaa minä tuolla puhelimella tietin, mutta mistä meitä tietää, kun jokainen huuttaa eri nimellä niitä teitä.
Ei sille ollut hyvää, sillä hyvät tiet oli mistä aikasta. Niin, niin mulla on kemiin kuorma on tosiaan jo kyvissä. Tässä on jo Seiskaran risteyksessä kohta Haaparantaan tuu, niin pitää melkein käydä tonne. Minä jättäisin tuon nosturi. Ei maha iletä päivässä aikaan saatana sen Ikean päätyy jättää siihen kentälle. Hyvin herkästi on joku asuntoauto tai joku elintarvikekärri jätetty parkkiista eteen, niin se on melko työläs ottaa perää sitten nosturi. Toinen on sitten tuossa Vedolin. Vedolin päätyy siihen asfaltin laittaisi jättää vaan. Sekin on aika yleisellä paikalla siinä. Kehtää noin puolilta päivistä yhden aikaa, tavallaan yksi on kello, niin jeesää tätä. On niitä silmäpareja siinä kahtelemassa. Kolmas ja varteen otettavin vaihtoehto, mutta se on kyllä kauimmaisinkin tuota, niin jättää tuohon teollisuusalueelle. Siinä on tuota, yhdellä mehtäyhtiöllä on siinä mitta-asema on siinä teollisuusalueen laijalla, niin käydä sinne tuota, kentälle jättämässä, kun siellä on niitä koenippuja ja mitä muuta siinä, niin siinä on iso murskellaa, niin siihen pitäisi kyllä sopia. Tää on niitä meilläkin tuota sen yhtiöajoja on tuota niin. Sehän on ihan luvallista hommaa tietenkin. Siinä on sillä pietty ennenkin. Omalla autolla muistaakseni innostoria siellä. Käyvä siihen tuota puottamassa. Se vähän ottaa tuota aikaa, no ei se ihan muutamista minuuteista puhuta. Enempi on vaan se vaiva sinne, että joutuu mutkittelemaan. Niin tuota. Se sekkat siinä on, joo. Muistais vaan mikä risteessä on, mikä sinne kääntyy sinne. Missä se on koko Haaparanta tuossa. Ne muuttelivat näitä teitä. Onkohan minä? Eiku. Taisihan minä jotta. Mitä minä sieltä oikein ajaa? Viime syksynä sitä ajettiin sieltä Haaparannan kunnan varikon pihalta, niin noita noita. Energiapuita, kun on noita siitä kaupungin alueelta kaataneet koivuja ja risuja keränneet, niin niitä josta haettiin siltä tosiaan ja vietiin tuonne tuon Kaasporiin sitten tuota haketuskentälle sinne. Katsotaan miten ne. Niin se joo, tuosta kai on katsastusasema. Joo, kyllä. Aivin. Tuosta ei muistaakseni kannata lähteä ajaa. Ennen sitä kyllä pääsi tuosta tiestä. Pitää mennä tuota kätästyskönttärille. Katastuskönttärin kautta. Ollaan se on juna tuolla raan varressa se mittapaikka. Käyvät tosiaan siihen pullaamassa tuo vinssi. Sitten tästä ei pitkästi oo enää tuon kemoose veihtiperä. Ai että kun tulee kullitettuja muistoja mieleen. Vanhaa hyvää veitsiluovon aikaa. Tai kun siellä oli massatehas vielä toiminnassa. Niin.
Siellä oli aina aika vaihteleva oli se vastaanotto, kun sinne meni. Ei ollut ihan asiakasystävällisimmistä päästä tuota mittahenkilöstä. Kyllä niin ekas pärjäsi, kun ei tuota antanut periksi. Sanoi yhtä rumasti takaisin, niin loppui siihen yleensä ja monestikin ne keskustelut sitten. Pikkusen oli aika jakso, myöhässä niin jaksolta sieltä, että oli kerennyt vaikka koivuahan sinne muistaakseni sai vissiin aina, mutta se hioken jakso aina sitten, kun tuli tiistasta torstai, niin se katkasi muistaakseni sitten autohavupuun niin ulkopuolisilta toimittajilta. Niin. Sinne kun satut menemään 20 minuuttia yli ajalla havukuitukuormalla, niin sehän riippuu millä päällä se mittaaja oli siellä kopissa. Ne on niitä hyvejä muistoja, mitkä on jäänyt kyllä mieleen. Ja kossuarvontahan se oli ennen aikaa siinä. 2 euroa, kun se maksoi se arpa. Siinä oli 1-3, niin kuin lottonumerojen. Lottonumerot oli siinä 1-3-9 se oli. Ostetusta ei vissiin päässyt ihan melko kappeen. Niin, 1-3-9 oli tosiaan numerot. Se 2 euroa maksoi arpa. Ja siihen vaan pantiin tuota. Se oli niinkö mikä on viikon ensimmäinen arvottu lottonumero, niin oli se voittava tulos sitten siinä. Niin siihen tosiaan minkä numero ruksitti, mutta nehän yleensä oli vakionumerot, jotka siihen jätti tuota arpasan, niin tuota kaikilla oli joka viikko ne samat numerot siinä. Sehän maanantaa aamuna vai tiistaa, miten se selvisi aina se. Se voittanut henkilö. Yhden kerran se taisi mulle napsahtaa. Joo. Joo, mä en sitä nykypäivänä sehän on mennyt niin tarkaksi kaikki nuo viinahommat, ettei sitä saa mitään palankin tonakaan enää missään pubivisassa olla. Muuta kuin onko ne lahjakortteja vai mitä ne saavat antaa. Niin vaan silloin siihen aikaan ei vielä tosiaan ollut tuota mittakontrollia niissä. Niin se on tuossa se haketustermi, niin se on uusi se lämpövoimala. Mikä se onkin tuo jumalaton pömpeli, mitä ne tuohon rakentaa? Onko se joku saatana haihuttama, mikä tuo? Meinnäkö ne alkaa jätteitä polttamaan tuossa sitten? Mikä hommeli niin se on? Ei täällä oo jalkaisin liikkuvia. Alle tulos paha viime tingassa vilikkupäs, niin justis. Tuo se ärsyttää tuolla. Sen näkee jo kaukaa oikeastaan, että se on kääntymässä, mutta sitä odottaa, että laitatko ne sen vilikun päälle vai etkö ne laita, kun mitään näin tehdä. Huonota mä tiiin, kauheako kaivon kansi on nostus. Ja tuossa on siinä, mikä polttoaineen tankki siinä nykyään on tuossa. Musta sirkleko siitä lähti pois. Mikä on se skuuksi vai mikä se? Miten täällä menetellään? Täällähän on tilaa kun muille jakka. Täällä on tilaa vaikka muille jakka. Mihin me jätettä?
kävin nyt toiselle lajalle jättäkin, että tähän jos se sattuu joku tulemaan, että se tulee mittaamaan, niin vähän tiukkaan joutuu kääntelemään tuossa. Mennään itse tänne vähän väljemmille vesille, kun eipä ainakaan haitalla. Siihen me jätetään. Tuskin tähän parissa kolmessa tunnissa niin tulee kenttä täyteen. Kenttä täyteen puit. Tän kun panna vähän enempi kierroksia tuohon, kun se tuota, mulle pitää tuo. Kolo peittää tuosta. Kuormasta nämä vievät Suomessa heti linnaan poliisit, kun tuommoisenne elinkautisen antavat, kun on valtava rikos, että on kosturin kova jätetty. Tällä puolella kun ajellaan, niin ei ole mitään muuta kuin nostettu tuot. Nosturin vaan pois kyytistä ja sillä se lee. Hyttää kajuutta. Tässä tämä. Oho. Tämä on niinku yhden piirin pumpulla jo ykkösellä ja ei ihan täyvät työkierrokset ole. Yhtä onneta on käytetty. Pyörikään nyt, että ei tarvittu. No nuo vielä tuolta tuu. Nythän se on sen näköinen. Niin se. Ois mukaan tuota. Siliteltynä ninnannun. Tällä kentällä itse asiassa niin tulin tähän töihin. Niin. Tällä kentällä niin olen ensimmäisen kerran jättänyt tällä uuden läpinteli innoitu nosturinkin. Johtajan puhelimessa antoi neuvoja, miten jätetään. Sitten sanoi, että toisinpäin teet, niin saat perään. Niin. Eihän se. Menikin siinä 15 minuuttia, kun minä ekaa kerran jätin nosturiin. Ja saataisipä saman verran mennä, vaan menikö pitempäänkin, kun laitan perään sitten, kun se piti monen kertaan kahtaa kaikki. Mietti, että oliko se nyt oikeasti näin. Nui, ja mitä mulla pitää tehdä? Tehdään vähän työntä yletintä. Ulos, niin se vähän kevettää tuota. Ei kun taas väärään suuntaan. Noin, siinäpä antaa olla. Oho. Miten se sattuu? Joka helvetin kerta niin sattuu eri lailla tuo letkunippu tuo. Oho, niin kyllä se liikkuu. Suunnalleen katta, niin on tuota. Suorassa. Eikö vaakatasossa? Oh.
siitä otetaan löysät pois. Vielä yhden kerran samaa homma. Vähän kuivan kuulonen on, kun aitat on kuivassa hiekanpölyssä. Onko ne jännityksessä Jaanin suuntaan? Vielä viimeinen tsekki. Jalakset lukossa. Annanpa tuo pumppuloinen pois päältä. Sitten hanaa kiinni. Hanna kiinni. Katsotaan, aloitetaan mä täältä. Sitten kun tää vähän puhaltanut santoja pois. Santoja pois tuosta lukituksesta. Noin. Suoraan kiristämään. No. Siiri eilettäen tuota tuloppaa vähän eteenpäin. Papruhommat tehty. Tai papruhommat, kun siis paperille kirjoitin vaan. Tää on toisinpäin, niin ei vahinko se tänne. Niin paperille pitää kirjoittaa tuo mehtäyhtiön nimi ja rekisterinumero. Erä numero. Mikähän saatana rautatanko siinä on? Yrittää käydä purkukoneen mieleen viemässä, kun minä en tiedä, eikö sitä saa sitten tämän mettäyhtiön tietoihin sinne, että se tulee se huomautussarake siihen tietokoneelle. Muiden yhtiöiden kuituja, kun ajettiin tuonne, koivuja ajettiin tuohon niin Veitsiluottoonkin, niin sen saa, kun Imatralle soitti, vaan että laittavat siihen rekisterinumerolle niin kuin tuota se huomaa tuossa rakkeenkin. Niin saa ala kirjoittaa suoraan sen eränumeron siihen. No näillä puolilla se on pitänyt koko ajan niin lappu viiä sinne. Sinne. Oneen miehen. En tiedä pääseekö tuosta, kun minun mielestä ne muuttivat tuonne risteyksen tuolta. Tuonne oikealle lähtee sitten sillan jälkeen, alikulun jälkeen sitten tuonne vasemmalle kun kääntyy. Niin minä muista miten muuttiko ne sitten. Se on jalaka käytävä sieltä toisesta päästä nyt, että sieltä ei pääse. Vaan miten se on? Oli pikkusen joutuisampi siitä. Mennä, ei tarvitse täältä kierrellä. Mikäs pöönä täällä ei? Jaa, oli kotiväen mieleen ole. Ja Audi, laatuautolla tuohon on vaimon matsku. Hashtag vaimomatsku. Lähtökahavit unohtukaa ottaa kuppiä. Tuolla enää isolla tiellä. Kaailen. Tää ei tämä täällä mutkin.
kuuntelee tämän pojan. Sinnehän on Tervolasta on polttopuuta tulossa. Minkälainen oven avaussysteemi onkaan tuossa, ei ole tullut käyttöön. Ei ole tullut käyttöön tuossa, joo. Sen verran on käynyt tuossa, että ajettiin, no, kun ne hakkasivat tuohon noita tonttia tuolle lämpövoimalalle ja sitten tuolle kentälle ja mitä ne siihen muuta. Siihen oli suunnitteilla niinkin valtavat suunnitelmat silloin aikana, että se taisi tulla niinku semmoinen truck stop, eli rekkojen niinku parkki ja tankkauspaikat ja kahvila aseen hommat ja nuo, mutta se mahtoi se koronahomma sitten niin kaattaa koko idea. Ne oli vaan semmosia tornarihuhuja. Laitapa Bese tulla sitten. Tästä se ennen tuli tämä tie tähän, että se siirsivät vaan sitä tuonne vähän niin tasaisemmalle maalle, kun se tässä ei, niin se oli vähän hankala kun se piti mäkkeen lähteä. Talavella oli niitä kollegakuoppia aika voimakkaasti tuossa risteyksessä palanteessa. Eivät päässeet siitä liipanteeseen. Tuossa on semmoinen rata, minkä varten minä sen kävin jättämässä. Pikkusen se ottaa tuosta aikaa, kun lähtee tuosta niin Ikealta, jos tänne ajaa, niin se on joku 5-6 minuuttia jo aikaa lisää ottaa. Tämä on vähän tuolla niin omassa raahassa. On se vähän valsikin aamuyöllä, kun ollaan viety, niin olen minäkin jättänyt tuohon Svedoli, mikä on tuossa tuo, ja Dollar Store, niin tänne päähän. Niin siihen metalla mehtään puuminnakaan, niin se asfaltti laittaa tukijalat sitten. Tää nyt siinäkin vaan. On se vähän jotenkin niin valskia, niin päivässä aikaa siihen viiä. Niin. Joo, minä ajattelin, joko ne uuden asfaltin kerkesi kaivaa poikki, vaan ei se on vissiin alituksen tehnyt. Mikähän tuonne aletaan rakentamaan tuonne. Restaurangi, mikä Milani se on nimeltä. Nyt on Ernst Frakti lähtenyt kaukaa liikenteeseen. No Avestasta on tuo kuljetusliike. Se on melko syrjässä. No Avestaa jo silloin. No niitä 3 metriä justiinsa. Mikä se oli? Kryylpohan se oli se saha nimi. Karhedin Aapen saha. Joo, no oli jo siellä, jotta auton ronttosia tuli. Ikea on päätös. Ihan hyvä, että tänne toin. Ei sillä, että öljyä tiputtaisi. Oi mikään, mutta on se vaan jotain raakapeliranualla. No itse asiassa nuo pikaliittimet, että ne on vähän käytössä niin kuluneet, että ne nyt niin toimii kunnolla. Niin. On muuten hyvät pikaliittimet, eikä tipu öljyä, kun löysää letkut perästä. Minne se tämä Mardo on menossa, kun ei vilikuta eikä mitään. Tähän ne suunnitteli muuten tähän, mikä on tämä iäikuinen tämä monttu tässä Bogransenillä, mihin piti tulla se jumalaton ostoskeskus tähän, niin kuin valtionrajan ylittävä ostoskeskus. Niin. Se on Ruotsin tulliko se on tähän vissiin suunnitellut rakentavan tiloja. Tervonen vaan verhoa alas, niin tullimiehet katoo, että mitä se täällä kuvaille, että onko se vakoja. Oi. Viime viikolla oli johtaja käynyt veitsi luossa, niin takaisin oli ollut tulossa. Sitten oli sitä pikkusen sesonkia tässä, kun oli molempiin suuntiin, niin
tullitarkastus tässä, oliko se Suomen puolella? Eikö oli se Ruotsin puolella hiipallu, joo. Nähdään tämä. Oi jumalaa. Oho. Oho, kun oli turvavyö painunut syvälle Bayerin rinnuksi. Tuo se on paha liike kesällä, kun ne liikennevalvet rinnalle tulee joku toppi päällä ja turvavyö kun painautuu rintaa vasten sinne. Hyi kaikki. Oulussa ei niitä täällä nyt niinkään on näkynyt, ei niin monesti liikenne vaan Oulussa silloin kun ajoin. Niin sitten kun tuijotin tälleen sivun ikkunasta liikennevalossa, niin hyvin ussasti hymy tuli vaan takaisin ja vähän kättä ettei laitettiin. Noniin. Hanaa. Näytä miten sitä hevosta ajettu. Miten ei kyllä saa sitä vissiin kuorma-aatolla ja aija alitettusta. Mäkin joko se on. Ei kun vielä se pitää käännellä ja väännellä. Ei sinne enää kuorma-auton kylttejä ottunut. Kilpisjärvi. Eikö ajoa minä tässä milloin minä olen käännyt, niin sehän piti tuolle puolelle mennä isolla aatolla. Tuleeko ne tuota tavara-asemaa tähän tekee uutta, niin ne. Tuleeko siihen uusia noita? Hei, helvetti, täältä on lähtenyt yksi silta välistä pohja. Mitä se tämä täällä kävelee? Meleekö pösiiliä kyllä lähtenyt täältäkin? Mikä liian vanha ukko, kun niinkö se on tuo suljettu tuo? Kevyen liikenteen väällä, niin tuolta kävelee autotunnelista, hullu kattuu. Minä ajattelin, että se oli joku työmies, kun keltainen takki on päällä, vai ei ihan oli lenkkeily Tamineessa. Uusi Hesburgeri tulee tähän, tää nyt pitää käydä korkkaamassa iso mega-ateria paprikamajoneesilla ja kokis ilman jäit. Kerkeäkö? Ei kerkeä. Käyn tätä käänteistä logiikkaa. Varmaan Suomen pöljimmät liikennevalot tässä, tällä suoraan. Sitten kun ne ei pelaa yhtään niinkö rytmissä joskus nämä. No saattaa ihan yhtäkkiä liikua, mutta tässä on hyvä merkki sen tuonne punaisen. Se, tässä pitää vihreitä, se vielä tuonne kääntyville tuota, sytyttää vihreitä, nyt vaihto vihreälle. Ja sitten ensimmäisenä tähän sammuttaa ja antaa kääntyville, ja täältä pää sitten antaa sitten kääntyville vihreät seuraavaksi. Eipä siinä, minä lasettelen tuota vehtiperään, niin tuota ollaan iänessä. Kylläpä kyllä. Niin sitä vaan pölähettiin tuota kemooseen. Kevoseen, joo. Nestekko Lapin tuuli. Ja puutavaraliikenne Vehtiperre. Sinnehän meillä pitää käännettä. Numerossa ei näy olevan 15% akku. No. Vaatama kohta on lopetettava kuitenkin kun tehtaan portille tulleen. Vehtiperä.
Minne on tämä auton kuljetusauto, eikö mikä tässä on? Ruotsalainen. Mikä helvetti? Renaulttiko tämä? Varmaan joku hajottamon. Hajottamon siirtoauto. Vähän oli sen näköinen aina. Tällä hittiellä niin 76-sillä on ajettu jo, tai ajaa jotkut, ei ne kaikki, mutta jotkut ajoi jo 15 vuotta ennen kuin alkoi koko 9-akselinen vouhoitus. On varmaan on painunut tämä tierunko siihen pisteeseen, että se ei enää ainakaan vajoa. Siinä oli ennen aina perjantai-iltana, kun meni tuohon Veitsin luottoon viime viikon viimeistä kuormaa, kun veit puolen yön korvalla satut vaikka olemaan siinä. Menossa tehtaalle, niin mikähän se oli perkele, se pupi siinä. Ei se ennen ole käytössä se liikennevaloriste, vaan ennen oli se liikennevaloriste, niin oikealla käällä se pupi. Mikähän se oli nimeltään se? En muista sen enää sen nimeä. Siinä oli joskus melekoiset kärhämät. Tarkkana saa olla, kun se oli pankkiautomaatti silloin siinä tien toisella puolella, niin jos kätteistä sitä kävi nostamassa sitten, niin saa tarkkana olla, että ne ei pidä juokse alle sieltä, kun ne päissään pyörivät siinä kadulla, jossa ylääijät. Kyllähän täällä nyt ei ole suihkulähdessä kyllä. Tuossa on tainnut olla tuossa. En mitä minä muistan. Mietin minkälainen asuvualue tämä on nykyään. Ennään tässä vissiin aika paljon tehaustyöläisiä asuvat. Mietin ihan siistin näköistä ajokalustoahan tuo. Pulla Jussista tuli joskus haettua tuota nisua, tuoretta munkkia. Sattui semmonen sopiva välämä, niin tuohon vaan parkki. Siihenhän siinä joku hajottamahan siinä oli tuossa nekin. Täällä on joskus tällä suoralla jonotettu. Sen tiesi, että se on 3 tuntia, 4 tuntia ennen kuin tältä selvi maanantaa-aamuna, kun 6 aukesi vastaanoton. Se oli 9 aika ennen kuin 10 aika oli ennen kuin oli Lapin tuulessa kahaville. Täällä on 300 metriä ennen vaakaa oli jonossa. No, katsotaan.